No niin, tervetuloa seuraamaan SIFK-ottelun mediatilaisuutta. IFK:lle vieras voittolukemin 2-4. IFK:n päävalmentaja Ville Peltonen, onnittelut voitosta ja kommentit ottelusta. Ole hyvä. No kyllä oli semmoinen ottelu, että ei oltu ihan valmiita. Ei todellakaan esitetty parastamme, mutta neljäs ottelu tällä viikolla ja kolmas voitto ja siitä yhdestäkin saatiin piste. Että siinä mielessä hyvä taistelu ja kolmas erä oli jollain lailla niin kääntyi sitten meille, mutta ei ollut sitä kyllä tänään mitään. Ja S tuli tiukasti tuohon alkuun, mutta ei saatu oikein oma peli tänään käyntiin. Niin, kolmannessa erässä ottelu tiivistyi. Avaatko vähän, miten oman näkemyksesi mukaan siinä kolmannessa erässä tapahtui ja mihin tämä ottelu lopulta ratkaisi? No me saatiin sitten vähän hyökkäysalueella otetta ja semmoista momentumia saatiin siellä pidettyä ja saatiin vähän lauottua ja sitä maalille sitä painetta myös. Ja ylivoimalla tietysti tärkeä tasoitus ja pienet asiat tänään varmaan sitten kuitenkin loppuviimein ratkaisi, että Halosen Niilo ehkä oli aavistuksen verran terävämpi sitten, puhutaan noista häkkäreistä. Ässille tuttu pelaaja Kasper Kotkasalo, ikävä loukkaantuminen, joutui jättämään tänään pelin kesken. Mitä hänen tilanteestaan voidaan tässä kohtaa sanoa? Ei ole vielä mitään sen isompaa tietoa, mutta odotetaan, toivotaan, ettei ole mitään pahempaa. No, tämä oli teille kova neljänottelun viikko. Mitä vetäisit tätä viikkoa yhteen? No, paljon hyviä asioita, varsinkin kaikissa muissa peleissä. Tänään ei oltu ihan siellä, mutta totta kai kunnia pelaajille ja sille sitkeydelle, mikä tänään sitten osoitettiin. Vähän heikoista pelisuorituksista huolimatta sit lopuksi, niin pystyttiin parantamaan ja saatiin voitto kairattua. Et siinä mielessä niin totta kai pitää arvostaa ja hattu päästä siitä. Kiitokset haastattelusta, Ville Peltonen, ja turvallista kotimatkaa IFK:lle. Joo, kiitos ja onnittelut täällä uudesta hallin nimestä. Kiitos. Sitten jatketaan lehdistötilaisuutta haastattelussa SIFK:n päävalmentaja Karri Kivi. Karri, kommentit ottelusta, ole hyvä. Joo, kyllä nappaa kieltämättä, että oli hieno päivä. Joukkue esiintyi hienosti ja yleisö enemmän kuin kertaakaan tänä vuonna ja IFK vastassa ja semmoinen hieno säpinä ja sitten 2 minuuttia ennen loppua, niin tuli ratkaisu, että ei ihan voima riittänyt, niin ei hyvä. Kuitenkin erittäin ryhdikäs esitys tänään, voidaan olla siitä mieltä, jos unohdetaan tämä lopputulos, vai mitä ajatuksia? No joo, se siinä oli, että olisi pitänyt siihen muutama minuutti vielä kestää, kaikin puolin, niin se rohkeus ja semmoinen heittäytyminen, millä äijät niin kuin veti todellakin kaikki likoon, niin oltaisiin kaivattu kyllä vähän palkintoa, mutta ei vaan kylmäpäisyys sitten kolmannes eräs riittänyt. Joukkue tuli vahvasti ottelu alkuun. Kuinka paljon tätä pelin alkua oli painotettu, jos peilaa tuohon esimerkiksi eiliseen peliin? No kyllä me ehkä se eilinen antoi semmoista lisäuskoakin sitten, että siitä päästiin vielä peliin mukaan, niin kaikin puolin niin ollaan koitettu pitää semmoinen yhdessä tekemisen teema, että sattuu sitä tai tätä, niin mennään niin yhdessä kuin vaan pystytään. Ja tärkeintä se, että kaikki osallistuu ja tekee jotain eikä pälyile mihinkään, ja sitä löytyi tänään. Kapealla miehistöllä mennään ja ottelunkin aikana siinä jouduttiin jonkin verran pelaajia paikkaamaan, niin tavallaan miten koit, kuinka haastavaa se oli pelutuksen näkökulmasta tänään? No mä joudun funtsaa vähän enemmän hyökkäyspäässä, ketä laittaa kenen kanssa ristiä ja koitan mahdollisimman tasaisesti peluttaa, kun tämä oli toinen vähän vajaa niin kuin vuorokauden sisään, niin ihan hyvin pelaajakin siinä sitten roolit vaihtuivat välillä puolekin, niin pystyy siihen sopeutumaan. Tuntuu, että ne ehkä jopa imaskin välillä se peli paremmin mukaan. Ja hienoa tietysti Samuli Aaltonen, erinomainen esitys kovan hienoon paikkaan. Ja oli mulle uusi tuttavuus, vaikka meidän nuoris onkin pelannut. Ja Kalle Myllymaa kyllä täytyy sanoa, että kehittyy joka viikko. Että hänelläkin iso kuorma tänään, kun Derek Parak
oli pois. Niin, mikä on tällä hetkellä näkemys? Olisiko ensi viikolla tulossa apuja tuolta sairastupa kautta pelikielto-osastolta? Joo, katsotaan tiistaina läpi, että mikä tilanne on, ja toivotaan totta kai, että saadaan kaikki A-ikäiset tuonne A-han, niin että saadaan terveeksi. He menee jo alkuviikosta sinne, mutta tietysti meillä on torstaina peli, mutta katsotaan torstaina sitten, mikä se tilanne, ja toivotaan, että saataisiin kaikki täysikäiset niin ruotuun. Fiilistellään tähän loppuun vielä tuota yleisöä ja tunnelmaa. Kuinka paljon joukkue sai siitä energiaa ja mitä se tavallaan merkitsi, että saatiin näin hyvä yleisömäärä ja hyvä tunnelma tähän lauantaina otteluun? No kyllä sen huomasi heti kaikista. Oli väkeä ympärillä ja kaikin puolin jotenkin semmoinen hieno fiilis, lauantai-fiilis. Että vähän on tietysti matkaa niihin muutaman vuoden takaisin, kun ne oli loppuun myyty, mutta tähän paikkaan niin tuntui hienolta kyllä pelaajista ja meistä kaikista, jotka oli siellä aitiossa. Kiitokset Karri haastattelusta ja tsemppiä ensi viikkoa. Joo, kiitos.